No niin, oikein hyvää iltaa kaikille ja nyt te varmaan olette nähnyt tuon videon otsikon valmiiksi jo. Ja varmaan osa nähnyt pikkukuvastakin jotain. Eli hihasesta asuntoauto on tullut modi taas tämmönen. Tämä modi oli tavallaan aika pitkäikäinen, tää on ollut jo monta vuotta tavallaan puheessa. Yksi oli semmonen, että piti tulla, joskus eka versio. Sitten jotenkin ehkä niin osa sai se, osa ei saanut, se jotenkin ei tullut julkisia jakoon. Se tuli hetken päästä toinen modi, joka toimi kaikilla. Ja nyt tuli vissiin kolmas. Mä en tiedä, onko eri tekijä vai mikä tämä homma, mutta nyt on kolmas tullut asuntoautomodi hiasesta ja onko tämä sitten kolmas, ketä toden sanoo, eli paras versio näistä, ei sitä tiedä, mutta tuossa etupila pitäisi olla ove eessä, se hiase jäi siihen, mä muistan. En ole varma, toimiiko koko modi ollenkaan, mutta sen pitäisi toimia. Tämä on tekstuurimodi kuitenkin, tämä on helppo asentaa periaatteessa. Niin kun nyt kurkataanpa tästä niin varovasti, katsotaan, kun se tuo vissiin tuo talli ovi. Tavallaan jännittää niin paljon, että mä uskalla kahtoa, jos se ei toimikaan, se on pelkkä hiase tuolla. Niistä ei vielä näy. Okei, tuo katto varmistaa, kahtokaa mikä tuossa on. Tuo varmistaa, että joku korkea tässä on. Ei saatana, siinä se on. Kyllä se toimii näköjään. Ei. No niin, nyt näyttää muuten aika saatana rumalle, mutta samaan aikaan myös hyvälle. Onko tuolla, meidän tavallaan makuuhuone tuolla? Miettiäkö, tällä voisi vielä suskin treffeille? Sitten suskin ottaa, siirryttäisikö tuonne yläkertaan niinku tänne? Tai mentäisikö yläkertaan vähän tekemään hommia? En tiedä yhtään miten tämä niinku tai mitä tämä sisältää, mutta mennään nytkin tuonne urheilukentälle kahtomaan vähän paremmalle paikalle, koska tässä on vaan aasta toimia. Ainakin tämän sisusta näyttää ohjaamo ihan normaalille. Miksi tuolla on rautakanki tuolla? Ne kuulostaa ihan hiaselle, eli tässä ei niinku hiaseen muokattu muuta kuin tuo takaosa, niinku ei esim. Moottoreissa sun mitään muuta muokattu vissiinkään. Eli tähän esittelemään nyt tämä meidän asuntoauto. On kyllä niinku täytyy sanoa, että on niinku kiva modi kyllä tälleen. Tälleen tutkia. Ja pitää tämä sisältää. Tuo on niinku selvästi tyhjä arpa. Mä näyttää tälle karma, karman. Ja sitten on Suomen lippu ja Brasilian lippu. Mä en tiedä miksi tässä on Brasilian lippu. Onko modin tekijä sieltä vai mikä se on idea? Mikähän reikä täällä on? Onko tässä niinku tulevinaan tankki ollut? Niin miten tää tankataan tätä vehettä? No kai meillä on tietysti polttoaineella. On, mutta mä en niinku näistä tiedä miten näitä tankataan sitten. Jos sä tässä kohdassa hiasen se tankki on ollut. Se on, ei niinku lue mitään, että avaat tai tämmöstä. No joo, ehkä tää ei tankata ollenkaan. Sitten kun loppuu diesel, niin se loppuu. Sitten ei ajeta ollenkaan. Haetaan kaupasta uusi. Mutta aika nähti tuommoinen niinku liukuovi tuohon laitettu. Tämä jouttaa helvettiin. No joo, katsotaanpa nytte. Eli tälleen tämä takaosa on niinku tämmönen tavallaan säilytystila tässä. Niin kuin ei selvästikään tehty. Miksi tässä ei niinku mitään vaikka sohva tai pöytä? Siis mitä hittoa? Onko tämä jotenkin asennettu vain, että ei niinku mitään täällä sisällä oikeastaan oo? Mitä helvettiä? Onpa nyt tosi outo. Katsotaan, että tässä on niinku luulisin, että vessa olisi joku pönttöä lavuori tai jotain tämmöstä. Täällä niinku, heitä niinku mitään oo. Haista paska. Onko ne asennettu modivaari vai onko tämä oikeesti tämän näköinen? Asuntoauto, mutta sisällä ei oo niinku mitään. En mä nyt ymmärrä tää yhtään. Vittujen kevää.
Tämä monitor siis on helppo asentaa. Että harvemmin mä niinku näitä modia niinku väärinkään asentanut kyllä, että... No joo! Enpä kyllä tiedä, onko nyt niinku... Mutta mennään tuohon kylälle kahtomaan nyt. Niinku tuolla niinku tavallaan sänkypaikka, mutta sille ei edes voi nukkua täällä. Koska jos tämmönen modi tehdään, niin kyllä siinä pitäisi olla semmonen idea, että se niinku voi... mennä nukkumaan siihen. Ja voi vaikka joku jääkaapi, siihen voi vaikka säilyä ruokkaa, katokaa. Nyt kuuluu urheilukentällä ei paristella, mutta tämä on karavaanari, ei lasketa. Sinne jäi. Älä mitään turkulaisia katsella tällä kylällä, saatana. Ollaan toisella puolella Suomea. Oi mitä vittu, mä aloitin heittämään yhtä kerran vasemmalle, mutta palataanpa kohta, mä katon niinko... jostain yritän varmentaa, että miltä tämä kuulus näyttää sisältä. Jos se on pelkästään, että tämä on nyt oikein, tämä on ihan niinko turha paska sit tämä modi. Mutta jos tässä siellä kuuluu niinko tavarat, niin sit se niinko... se on 5-5, mutta katsotaanpa kohta, palataan ihan just. Joo, tosissaan katon YouTubesta... vähän varmennusta... ja modisivuilta, niin ei tähän tule niinku oikeesti mitään sisälle, oikeesti. Että niinku tämä on niinku ulkoa kaunis, lupaava. Vähän niinku tulee joku vaikka niinku... näette kyllä tulla jossain kaupungin joku kauniin naisen, niin... tai ihan mikä vaan asia, se voi olla ulkoa kaunis, mutta sisältä voi olla niinku tavallaan ihan paska. Niin tässä on se esimerkki siitä, että... tai joku tapa niinku skämmi. Ostaa niinku auto halvalla näkemättä ja sisältä on niinku tyhjä, ei se on niinku yhtään mitään. Ja vähän niinku sä, että niinku tälle ulkoapäin tämä näyttää, että tämä on kivan näköinen. Tässä voisi niinku oikeastaan olla hyvä modi-idea. Tai sitten niinku tämä on perusijaa, tässä on yhtään mitään niinku. Tässä on vaan niinku rekvisiittaa. Tänne pitäisi ite niinku laittaa sohva, tai se pikkusohva laittaa ite tänne. Että voisi niinku nukkua ja joku grilli tai tämmönen. Tämmönen vessakin, että niinku voi tehdä mitään. Torkka. Olemme tietenkin lattialle kustan, mutta... joo. No, liukuvesta plussa, ulkonäöstä plussaa, mutta muuten tämä on ihan niinku paskamori. Eli lankesin tavallaan ansaan. Ei tämä niinku... mä en niinku tiedä, mikä tää niinku vaivaa, tää niinku... hiasesta, niinku tavallaan asuntoautomodi, niinku tämä on niinku tämmönen ollut pitkään mysteeri. Se eka oli semmonen, joka tavallaan jotenkin julkaisu peruttiin, jotenkin hämärä. Toka oli ihan ok. Kolmas on ihan paska. Niin neljäskin varmaan tulee vuoden päästä, se on vielä paskimpi. Niin tota moni on yrittänyt tehdä vissinkin ja kaikki on kussu ihan täysin toi. Mä en tiedä miten toi niinku ei saa toimimaan kunnolla. Mikä sinut tänne kirkonkylälle lennä? Mitä järkeä tuomeen tehdä, missä on niinku rekvisiitta vaan käytännössä. Onhan se asunto-auto silti joo, mutta... vitun mulkku! Ihan niinku se joutais poistaa koko paska. Hittolainen, kun minun pesukoneemme on rikki ja minulla on... mutta en mä nyt saa sitä mitenkään oikeastaan poistettua, koska... oho, siinä... se summerikarin tekstuureihin vaihdettu. Tässä vissiin koppeli asentaa alusta, mutta ei se nyt haittaa tässä se, missä tuommoinen... se oikeastaan mitään väliä on, mutta... joo, ei jaksa kattoo sitä. Joo, sitten tosissaan. Modi on testattu. No niin, tarttii sitä tämän kertaa. Olisin tosiaan kyllä tuon auton palauttamista, mä otinkin tonne pihalle sen, mutta tänään pitää jää ralli. Se siirtyy myöhemmäksi, koska mä tänään tätä modia testailin tässä. Mutta harmi, että modi oli niinku susi. Yleensä mä arvioin niinku 0-5, tämä on niinku 1-5. Tuossa eilen illalla latasin, niin oli odotukset korkealle, että nyt pääsen nauhoittamaan niinku tekemään hyvästä modista video. Niin mä niinku oletin, mutta ihan niinku... vituuttaa nyt suoraan sanottua, että niinku tämän jälkeen tämä, mikä täällä tämä modi oli. Tämä on tosi niinku tämmönen korkea profiili, tämä on tosi tämmönen niinku tuntuu, että tämmönen kaatuu tämä koajan tämä. Ja se kyllä muutenkin kaatuu, aika helposti. Näin just. Aika hieno stuntti muuten oli tuo. Tuo oli muuten hieno. Elikkä sulla laitetaan vaikka tänne... tämä... Tatsumaan tämä...
penkki, takapenkki. Siinä on nyt niinku sohva. Siinä on me asuntoauto nytte. Joo. Siinä on meidän sauna, joka on se paska puusalo, joka pelissä on ihan surkee. No mitä nyt tähän sanois muuta kuin, että 0-5. Nyt laitetaan tätä niinku timescaleja, otetaan skippi tuohon perjantaihin, koska me tosissaan varmaan ensi jakso ajetaan ralli. Nyt pitää olla valmiina. Ja autohapelä on niinku valmis satsumaan täysin rallia varten. Kaikki tavallaan löytyy tuota, kun mennään vaan viivalle ajettaa. Vitun mulla. Mutta ei mulla tänään sitten muuta ollut. Näistäkin ei teko nyt rupee niitä modeja testaamaan. En halua kuitenkaan itekään spoilata sitten valmiiksi sitä. Kun niinku etukäteen vähän testaa, se on sitten semmoista niinku... Se menee sitten huonosti, se ei ole sitten mitään testausta, jos mä oon niinku etukäteen itselleni spoilannut. Näiltä sattuu, mutta ensi jakso on tosissaan rallia. Sitten on kullia rakkuloilla ja rallia kukkuloilla. Vai miten se meni? Eli ainakin jompikumpi tulee ainakin tapahtumaan, mutta joo. So hei hei.